Rakas Jeesus siunaa. Olen aivan pieni vasta. Rakas Jeesus siunaa. Olen aivan pieni vasta. Rakas Jeesus siunaa. Rakas Jeesus. Tiedät kyllä. Rakas Jeesus siunaa. Aamen. Rakas Jeesus siunaa. Olen aivan pieni vasta. Ei se satu kauan. Kulta, nyt on liian myöhäistä. Me päätettiin tää yhdessä. Mikä nyt on? Pelottaa. Olla reippaina. Ja mennään isän luokse. Seni pettyy meihin muuten. Ilmeisesti ihan pienikin tilkka riittää. Mutta parempi ehkä varmistaa. Hirveä haju! Äiti, anteeksi. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Olemme kokoontuneet saattamaan haudan lepoon Paula Katariina Kuusiston. Äidin, vaimon ja seurakuntamme jäsenen. Jätämme hänet Jumalan käsiin. Turvaudumme Kristukseen, kuoleman voittajaan, joka sanoo: minä olin kuollut, mutta nyt minä elän. Elän aina ja ikuisesti. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Herra, kuule minun ääneni. Tarkatkoon sinun korvasi rukoustani. Minä odotan sinua, Herra, odotan sinua koko sielustani ja panen toivoni sinun sanaasi. Armollinen Jumala, sinä tiedät, miten raskasta elämä voi olla. Sinä tunnet sisimpämme ja ajatuksemme. Anna meille rauhasi, joka ylittää kaiken ymmärryksen. Paula Katariina Kuusisto. Jumala, isämme on sinut luonut. Saat levätä hänen sylissään. Jeesus Kristus, vapahtajamme, herättää sinut viimeisenä päivänä. Yeah.
Jeesus. Thank you.